Karttaa tutkiessa löytyi kirkasvesinen pieni järvi, joka näytti mielenkiintoiselta eikä ollut mitään tietoa, onko järvessä saalista tarjolla. Päätettiin ottaa kuitenkin selvää, onko sinne jatkossa menemistä vai onko siellä pelkkää uistimen heittoa tarjolla. Aika eksoottinen reitti. Ei vittu. No kyllähän tästä hetki matkaa tonne on. Tuuli kyllä on kova. Joku on laittanut maamerkinkin tohon. Niin. Niin oli. No kun tää on vitusti kirkkaampaa tää vesi. En mä tiedä, mulki on kirkas. Ei se nyt haittaa testata ainakaan. Vaikkapa. Seuraavana testiin. Tommonen. Eikö onko se vittu tossa se ranta? Se on muuten tossa. Ei tarvitse kauhean perseessä olla vielä kannattaa. No ei. Tollasta. Näkyy kuitenkin ihan kunnolla. Alright. Tää näyttää kalan paikalta. Tää kyllä näyttää, joo. Se ei tarkoita kyllä mitään. Vielä ainakaan. Mä oon kyllä ihan varma, kuin syvä tässä. Kyllä tässäkin jotain metrejä. Tuossa oli haukikontakti äsken, mutta se oli kiinni, mutta se pääsi irti. Toivottavasti nyt osasi tätä kameraa käyttää. Niin. Mitenköhän toi kannattaa siivottaa? Mä en tiedä, se on vähän paha, kun se kiersi ympäri. Lähtikö? Lähtikö tuo oksan? No mutta ei katkenut. Ei katso. Aivan. Tää oli mennyt vähän ikävämmin kiinni. Tää oli mennyt tuosta perukkeen reiästä tuo oksan. Perukkeen. Okei. Okay. Pitää sulla todella vaikea heiluttaa. Niin ois. Kalas tosta. Ihan. Vittu, tää on muuten jotenkin solmus tää meikän kello tällä hetkellä. Tässä kyllä näkee hyvin. On tää kyllä kirkkaampi kuin se kuva. Mitä hittoa? Mikä tossa on? Onks tossa? Pitäisikö mukalla ottaa toi? Mä en tiedä mikä tossa on. Mitä? Tossa on joku esine. Mä en tiedä onks tää uistin ehkä. Mitä sieltä tulee? Ei sieltä tuu kalaa. Toska on niinku joku monttu. Pienellä. Onko se laiturilla? En mä tiedä. Kyllä tää siis varmaan kalaa on jossakin kalastaa. Tossakin on vene näköjään. Se on jollain kanootilta tai jollain vastaavalla. Tyyliin koirankaa vielä. Alright. Tähän on härski. Tapsin perään vielä peruke ja siitä niin
Chatterbaitti. Katsotaanko tähän farssi. Ei oo kyllä paras ratkaisu, mutta kyllä mä uskon, että se vois pelittää. Ei ainakaan ensimmäiset tuottanut, mutta nythän se ostaa kaislikossa. Ei jatkoa. Onko se ahven? Kyllähän toi ihan ruoka-ahvenno. Pitäisikö ottaa ruokaa? No ota vaan. Katsotaan, jos sais vaikka 3 minuuttia. Meillä on kohta tommonen. Saattais koiran paikalla. Keula. Tossa on sähkömoottorikin, se on aika sama setti varmaan. Kyllä saa jees nähdä ennen kuin sen saa. Niin, et mahtuuko tuo autoon? Aika mielenkiintoista se on onkimassa. Ehkä sekin on sitten joku juttu. Mikä se on? Hauki, minihauki. Nyt sä jees hankkaa. Mis? Pidistä tuo mun toinen rapeli. Minä on sitten riitä. Niin. Kato vähän sitä uistinta, kun se on tuossa veneessä, niin se on heikä. Saatko sä liikutettua sen tavallaan sen klipsupohjan tohon lopusyrjälle? Muuten se näköjään lähtee löystymään. Sitä pitäis vaan saada pyöritettyä tavallaan sit koko remmiin. Tuosta aina sieltä. Niin revitty vaan menee. Eiköhän se on nyt aina. No niin. Näin. Se itse tuntuu siltä, että se kestää. Hyvä. Vähän väriin niin tykkää syödä. Nyt on jakissa. Se tuntuukin hauelta kyllä vähän. Se on ahven. Ihan hyvä. Menikö suoraan tiskille? Se meni suoraan tiskille. Kyllä toi kissulle maistuu vähintään. Näin. Tollasta. Kyllähän me jakkekisakin voitetaan tällä. Kyllä. Hymyille se oikein siellä taustalla hienosti. Tästä voittokuva. Laitetaan tonne flip-flopin sisälle. Alkoiko nyt syödä? Niin. Mutta se miten sä rallaa? Kyllä mä aika silleen rantaan sen heitin. Mä ajattelin, että se on nyt jossain kiinni, mutta ei. Joo. Tää varmaan vielä, onko lapsi? No vittu, kun se on tossa. Tai kyllä jos tulee iso kala, niin pitää kyllä ottaa toi putki tosta edestä vittua. Niin pitää. Tossakin menisi vähän. Oliko sulla enää? Liikkuu. Kavan mistä voi ikinä enää. Se tulee poskesta tulos. Kato vaikka kun käskessä. Pitäisikö sun tehdä hau... Sisäpiikasta siitä. Oukko lähtee tuolta sormeenkin. Semmonen. Tällainen kaveri. Vikkelää lähti. Aika rauhallisesti nyt. Älä katkaise, älä katkaise.
Jakki toimittaa. Otas kiinni. Ei ollut päällä. Ei nytkö se on päällä? Nyt se on päällä. Tässä on vielä hetki aikaa. Päivän juoma pinkki monsuuni. Nyt kävi tärppi. Siellä on jakki. Jakki toimittaa jälleen kerran. Jälleen kerran. Tule siellä. Sieltä saatiin operoitu koukku jo veke, mutta vielä olisi kala täällä haavissa. Siitä lähtee. Ja millä mullakaan. Tää on kyllä toiminut näille minihauille tänään. Katsotaan vielä tulisi muutama ennen kuin lähdetään. Ei me täällä kuule ehkä muutama tunti oltu. Ainakin noin pikkuhaat on kyllä aktiivisia täällä, mutta ahventa lähinnä etittiin ja ei se kuhakaan haittaisi. Siellä on Hemmu Kakkonen vaappua vetämässä, jos kuha nappaisi. Katsotaan. Koitais tavoitella vielä yksi kala ainakin. Ei no, mutta mulla on nyt taas kala. Joo. Mä sain hauen. Tääkin on varmaan hauki. No. Ui vitsi mikä ilmalento tuli. En mä kyllä, mä aika nopeasti kelaan sen. Sekin on niinku tämmönen kilohauki. Näillä on kyllä virtaa. Tuppas tänne näin. Ei vittu! Menikö siinä? Ei! Mä näin kun se veti sitä suussaan. Niin mäkin. Tosiaan toi uistit lähti tonne, niin kyllähän me ollaan uudet uistimet ansaittu vähintäänkin. Voi persee, oma vika. Se oikein jäi odottaa se, jos pitänyt ottaa se haavi nopeasti ja haavata se. Mutta on viettää sentään aikaa. Niin jäi. Jos mä kerkisin heittää kokonaan se heilu. Ei persee. No mutta oli aika menettää yksi. Mut tässä tulee esiin minkä takia meillä on se haukispesialisti titteli. Et vaikka yrittää tätä muuta kalastaa, niin haukea tulee.